Tänään ottelu tuomaristo porilaiskomennossa mennään. Petri Viljanen, erotuomari, avustavat erotuomarit Samu Koskinen ja Jouni Lemettinen. Pannan laittaa nimenomaan pallolle liikettä. Tässä lähtee ottelu liikkeelle. KuPS, FC Inter ja Kuopion. Kuopiossakin nähdään kauden avaus. Tästä lähtee sitten KuPSin ensimmäinen hyökkäyksen rakentelu. Siinä kaattuu miestä matkalla, mutta siinä antaa kuitenkin Petri Viljanen peli jatkua. Hyvin tulee pallon kanssa siellä Save. Hyvä keskitys maaliedustalle ja heti alkaa tapahtua täällä ottelun alussa. Nopeella antaa Inter tämän vapaa potkun. Paananen. Pallo laittaa, mistä löytyy Kevin Kouasivi Benissan. Hoskonen. Huono pudotus alakertaa. Ahti Marttisella pitää kiirettä, koska perään porhaltaa Udo raikkaalla jalalla, mutta Marttinen tilanteen selvittää. Nyt kuitenkin nähdään kotijoukkueen erikoistilannetta. Tuo potku lähtee leijäämään kohta Ati Marttisesta katsonut oikealta puolelta. Kättä pystyy sen merkiksi, että täältä pesee. Mitä lähtee keskitys etutalta. Tulee hyvän näköinen pallo. Ati Marttinen tilanteen kuitenkin selvittää. Torjuu tilanteessa hieman eteensä, mutta lopulta siellä ei keltapaitoja ole. Keltapaitoja ole irtopalloa laittamassa sisään, niin Ati Marttinen tämän tilanteen hyvin selvittää. Marttinen. Hyvää painetta annetaan sinne maalivahdille. Hieman kiire tulee. Marttisella tämä vaan suorittaa. Puruholmia haetaan. Ilman tässä hyvin savolainen katkoo. Saksman. Pallo eteenpäin. Laadukas pallo. Hieno jatko tulee Udolta. Sale. Sale. Matala pallo maaliedustalle. Ei kuitenkaan ainakaan vielä keltapainet sinne ennätään. Ahti Marttinen tilanteeseen tulee. Pallo edelleen pelattavissa. Lopulta Ahti Marttinen pallon liima. Sale toimittaa palloa luukulle ja Ahti Marttiselle hieman vaikeuksia palloa ensiksi vangita. Lopulta kuitenkin selvittää tilanteen tyylikkäästi. Tässä nähdään tämä tilanne. Pirttijoki ja kaikki muutkin pitkän huiskat miehet ryhmittyy kotijoukkojen puolelta. Interillä siellä etutoppaa vartioi tällä hetkellä Martti Haukio ja sinne tulee keskitys. Sinne se leijalle. Nyt on paikkaa tulossa ja opa lähellä. Ahti Marttinen täysin poissa omalta työpaikaltaan, mutta lopulta siellä sitten pelastavan enkelinä on sitten maaliviivan tuntumassa Inter-pelaaja, joka pukkaa pallon sitten sinne maalin katolle. Tulee pallon kanssa, pelaa Saksmanin kautta pallon Nuno Tomasille. Kotijoukkue tällä hetkellä nyt hyvä meininki päällä. Saksman. Hänet kuitenkin kammetaan kentän pintaan. Petri Viljanen ei näe tilanteessa mitään väärää. Huono syöttö tulee Munisilta Furholmia kohti. Kun syökkää vastaan, hieno syöttö linja taakse. Nyt on paikka aukeamassa, mutta ai miten Udo tämän tilanteen missaa kyllä täysin. Pallo oli tulossa jopa jo Ilmari Niskaselle asti, mutta Udo näyttää tämän tilanteen, että meikäläinen päättää tämä ja pistää pallon maaliin. Ajatus kaunis, toteutus heikko. Savolainen. Hyvä siirto tulee sieltä Nana Boatengilta Nuno Tomasille. Tomas Urho Nissilä. Nissilä. Lähteekö laukkomaan? Ainakaan vielä hakee pääpystyssä syöttöä. Syöttö tulee. Saleita kohti. Sale. Pallo on mitäkin sitten haltuun. Hieno syöttö maalilta. Ja sieltä lähtee laukka, mutta ohi laittaa upi Nissilä tästä paikasta. Voi elämän kevät, mitä paikkoja kotijoukkue tässä rakentelee, mutta vielä pysyy Ahti Marttisen maali koskemattomana. Tuosta paikasta olisi kyllä pitänyt eittämättä laittaa verkko venymään, mutta Udo Nissilä ampuu avopaikasta ohi. Niin tulee paikkaan myöskin Ilmari Niskanen. Niskanen leikkaa keskustaa, lautas lähtee kohti eturistikkoa. Ai, kun on lähellä kotijoukkojen maali tähän ensimmäisen 4-5 loppuun. Hyvin Niskanen saa jalkansa vapaaksi. Lähtee Otso Virtasen hyvästä avauksesta. Ja myöskin Ilmari Niskanen hyvin juoksee sinne selustaan. Se on samalla tämän ensimmäisen puoliajan viimeinen. Mun on Tomas. Urho Nissilä. Udo. Hyvä pudotus siihen veren Saksmanille, koska Saksman palloa pyytää. Takaviistosta Saku Savolainen hyvin nostaa palloa boksiin. Hieno paikka tulossa, mutta Ilmari Niskanen ei aivan pääse tilanteessa toivotulla tavalla jatkamaan. Jälleen Ahti Marttinen saa tilanteessa. Seurataan vaan katsella, kun pallo tulee aikaa hyvälle alueelle. Nana Boateng. Pallo eteenpäin laidalle, mistä löytyy jälleen omia. Saleem. Polkukone Saleem lähtee sitten etenemään, jos laittaa liina kiinni, ottaa siinä Saksmanin mukaan. Saleem aventaa keskustaan, tulee boksin rajalle, takaviistosta haetaan omia. Udo pääsee pyssyttämään kohti etuyläkulmaa, laukas kuitenkin menee sitten yli.
Aati Marttisen vartioiman maalin. Ilmari Niskanen. Urho Nissilä. Ville Saksman. Saku Savolainen. Savolainen pallo boksiin. Sinne se pomppii, nyt on paikka, Udo. Ei pääse kuitenkaan laukomaan edes kohti Aati Marttista, koska vähän siinä kestää Udolla tämä laukauksen lähettäminen. Ja näin Inter-puolustus pääsee väliin. Tässä nähdään tämä tilanne, missä Savolainen keskittää matalan. Kättä pystyyn. Lyhyt variaatio. Urho Nissilä. Keskitys lähtee. Sinne se tulee ja pallo menee maaliin! Nyt siitä kulmakotilanteesta on sitten hyötyä kotijoukkueelle. Sieltä päästään puskemaan pallo sisään. Kyllä sillä Pirttijokea sitten onnitellaan. Pitkän huiskia toppari pelaajan noussut tilannetta päättämään. Tulee härkämäisesti ilmatilan herrana ja mukkaa kupsin. Vihdoin ja viimein 1-0 johtoon. Miksi vihdoin ja viimein? Koska kotijoukkue on pystynyt näitä tekopaikkoja luomaan. Ja nyt sitten tosiaan erikoistilanteen jälkeen pääsee Juho Pirttijoki puskemaan kotijoukkueen 1-0 johtoon. Peliminuutilla 70. Runnistaa kohti boksia. Furuholm, pääseekö pallokassa kääntymään? Ei ainakaan vielä, laukaus lähtee ja lopulta tilanteen peittää Tapi Manga. Heti maalin jälkeen hetkissä Inter on sitten jopa jo lähellä tason. Avaava syöttö Ilmari Niskaselle. Niskanen ottaa mukaan siitä Ville Saksmanin. Saksman siirto viereen Niskaselle. Niskanen, matala pallo. Sinne tulee Urho Nissilälle. Nissilä lataa kohti etukulmaa ja hyvin tilanteen peittää. Hyvin tilanteen peittää sitten tilanteessa Jesper Engström. Siinä oikeastaan juuri sitä, mitä Jesper Engström tähän joukkueeseen tuo urautuvaa peliä. Miehen urautuvaisuutta nähtiin lukuisen otteluun. Nähdään myöskin VPS-nutussa. Nähtiin Ilmari Niskasen hyvän keskityksen jälkeen tuolta kulman lipulta. Mainitako minuutti oli 70. Nyt on Interillä kuitenkin tulossa paikkaa. Kakajama pääsee laukkumaan. Tiukka kuti. Olisi tulossa täys pistepotti, mutta mitä tekee nyt Inter? Loistava pusku tulee ja rimassa käydään. Se on erittäin lähellä. Meinasi tulla kyllä jinksauksen Suomen mestaruus täältä päästä, koska Interillä ottelun paras mainitakopaikka tasoittaa. Ottelu nähtiin äsken, mutta ei tulosta. Tähän päättyy tämä ottelu. Kupsin kotidebyytti on sitten heidän kannaltaan mieluinen. Kup voittaa ottelun 1-0, ottaa toisen peräkkäisen voiton. Ja näin sitten viime kauden finalistien kohtaamisessa Kup siis yhden maalin turvin on tänään parempi. Oli myöskin kenttätapahtumiin peilaten aktiivisempi osapuoli. Loi enemmän maalintekopaikkoja. Ilves, ei suinkaan Ilves, sieltä se vielä kertaalleen tuli, vaikka täällä 90 päälle ollaan menty. Kup 1-0 voittaa Interin ja Interillä siis oli vielä tuossa ottelulopetkillä hyvä maalintekopaikka. Hoskonen pääsi puskemaan, mutta Virtasen onneksi siitä ylärima pelasti Kupsin ja näin täysin pistepotti jää Kuopioon. Ainoa maalintekinen siis Pirtti Joki ja tuohon on kirjattu sitten perintyylikkä 6-9 peliminuuteiksi.